Tämä elokuva, Yrittäjän eteenpäin, on dokumentti vuodelta 1959, jolloin Orimattilan yksityisyrittäjät täytti 25 vuotta. Vilkkaassa maaseutupitäjässä yrityselämä oli vireä ja sitä haluttiin tallentaa filmikelalle. Unohduksiin jäänyt elokuva löytyy sattumalta kevättalvella 2004. Yksityisyrittäjien puheenjohtajana oli tuolloin M-Verran Huopa Oyn toimitusjohtaja Mikko Verta. Käkelässä toiminut tehdas valmisti muun muassa huopatossuja. Orimattilan puuteollisuus Oy tunnettiin Kelkolan sahana ja se toimi myös Käkelässä Artjärventien ja Loviisan radan kulmauksessa. Radan varressa Käkelänkuja ja Palojan välissä oli Orimattilan saha. Orimattilan villatehdas oli paikkakunnan lippulaiva, jonka ympärille keskusta oli vuosikymmenien saatossa kasvanut. Aino Lindbergin Jaakkolan kutomo oli muuttanut Käkelänkujan tuntumasta Palojoen rantaan nousseeseen tehdasrakennukseen. Tauno Sulinin Virke Oy laajensi rakennuskompleksiaan usean otteeseen paikalla, jossa tänään on Orimattilan kulttuuritalo, entisissä tehdastiloissa. Nykyisen Lähdepuiston tuntumassa toimi Hilvosen puuseppätehdas ja läheisellä Niementiellä olivat Pauli Kaitilan omistamat Kaitilan kutomon rakennukset. Niementien tuntumaan nousi runsaasti omakotitaloja, samoin nykyisen Heinämaantien alkupäähän. Lauri Neuvosen Orimattilan kehräämö toimi tässä rakennuksessa nykyisen Lahdentien varrella. Tilaa oli vuokralla läheisen kansalaiskoulun koneoppiluokallekin. Muuten rakennus oli asuinkäytössä niin sanottuna vuokrakasarmina. Virenojan tiilitehdas toimitti tiiliä ympäri maata, mutta myös lukuisin paikkakunnan rakennukseen, kuten yhteiskoululle. Nykyisen Erkontien loppupää Juonalan kurvista kirkon suuntaan muistetaan koristeellisista puurakennuksissaan, joita nykyisin edustaa seurakunnan kunnostama Annin kammari. Elokuvan teon aikaan talossa toimi huonekaluliike Lauri Näveri. Naapuritalossa oli Nymanin kelluliike, jossa isä Lauri laittoi kellot kuntoon poikansa Veijon kanssa. Alueella korisi pitäjän asukkaiden kengät legendaarinen suutari Taavetti Riipinen. Juonalan mutkan viimeisessä näihin päiviin säilyneessä puurakennuksessa olivat Kuva Ainola sekä Kukka- ja arkkuliike K. Terkamo. Viereessä Kansallisosakepankin rakennuksissa oli pankin lisäksi Mirjan Rimalan Kemikaalio Sisko sekä Kauko Litmasen vuonna 1956 perustama Televatti. Vastapäätä Kansallispankki oli toinen liikepankki, Pohjoismaiden Yhdyspankki. Samassa rakennuksessa piti kukkakauppaa Olavi Syväsilta ja pohjoispäädyssä Tuovi Tuura Orimattilan kirjakauppaa, jolla oli myös pieni sivutoimipiste yhteiskoulun uudisrakennuksessa. Matkahuolto toimi Vaherkylän leipomon rakennuksessa ja linja-autot pysähtyivät leipomon ja tien toista puolta hallinneen Maliinin rakennusten edustalla. Toiminimi K. Maliinilla löytyi ruoka- ja sekatavarakauppa, rauta- ja maalikauppa sekä kangaskauppa. Erkontien toisessa päässä Käkelänkujan risteyksen ja villatehtaan puolivälissä oli Untamon talo, jossa sijaitsi muun muassa Lempi Ruosman Orimattilan kemikaali- ja paperikauppa, jossa rouva Irja Salomaa myi tekstivilereitä poille ja jalluja vähän vanhemmille. Samassa rakennuksessa toimi herrasmiesten erityisessä suosiossa ollut Bertta Lindqvistin parturiliike.
Käkelänkujan alkupäässä Martta Kuhan kioskin vieressä oli Matti Hauhian kalakauppa. Tien toisella puolella oli taksiasema sekä Martti Saarelan vaatekauppa. Sen naapurissa Salmivaaran talossa vaatturi Martin kauppi piti orimattilalaiset muodissa mukana. Viljo Kajander sai uudet tilat Kellosepän liikkeelleen rakentamastaan liike- ja asuinkerrostalosta. Vähän edempänä joen puolella toimi Kauko Koivusen kiviveistämä ja ruumisarkkuliike. Ari Vapamaan ja Leila Westerholmin parturikampaamo Arley oli kauempana samassa rakennuksessa Kajanderin Huldan leipomon kanssa. Huldan munkkipossut olivat aikakauden merkkituotteita ja erittäin suosittuja yhteiskoululaisten keskuudessa. Meriluodon sekatavarakauppa oli Käkelänkujan päädyssä. Sekatavarakauppoja oli muitakin, kuten A. Hokkasen kauppa Pakaantien varressa ja M. Snällin kauppa Helsingintien suunnassa. Rakennukset ovat vieläkin olemassa, mutta eivät kauppakäytössä. Kaikkiaan taajamassa toimi pitkälti toistakymmentä pientä ruoka- ja sekatavarakauppaa, jotka kaikki myöhempien aikojen marketit ovat pyyhkäisseet tieltään.